Mun vahvuudet varmaan se on siinä pelin luvussa. Keskushyökkäänä yleensä sitä tulee molempiin suuntiin pelattua ja mä oon aina itse puolustuksen kautta lähtenyt siihen hommaan ja se on SSV:ssä muutenkin ollut yleensä se teema, mutta molempiin suuntiin pelaaminen, pelin luku ja nopea reagointi, että niissä mä oon yleensä ollut vahvimmillaan. Sinulla on 5 SM-kultaa, 2 maailmanmestaruutta. Mikä on ollut hieno kokemuksesi salibändin uralla? No, mä oon itsekin miettinyt nyt viime vuosina, että mikä se hienoin kokemus on. Ei ehkä yhtä voi poimia tietenkään, että oikeastaan se kun nousi SSV:n miehiin edustusjoukkueeseen, onko sitten nyt 11 vuotta, niin ekat kaudet miesten porukassa, niin mun mielestä ne on jotenkin iskostunut mieleen. Ja eka mestaruus, mikä tuli sitten SSV:n miesten kanssa, niin on ehkä semmoinen hienoin kokemus mun mielestä. Ja sitten tietysti maajoukkueen puolelta tämä kotikisojen mestaruus on jäänyt mieleen. Miten maajoukkuepelit eroaa liigapeleistä noin tasoltaan ja pelillisesti? No tasoltaan, maajoukkuepelit yleensä kyllä on aina aika kovatasoisia, lukuun ottamatta sitten ehkä MM-kisoissa tulee jotain heikompiakin maita vastaan, niin niissä välttämättä se pelin taso ei nouse kovin korkeaksi, mutta jos puhutaan näistä 4 turnauksista tai ruotsiotteluista, niin kyllä se vauhti ja kovuus on tosi kovaa luokkaa, mutta kyllä mä sanon, että liigan kärkiottelut on tasoltaan kyllä aika lailla sitä luokkaa, mitä se maajoukkueenkin kovissa peleissä tulee, mutta liigassa sitten taas tasoerot voi olla jonkun verran, että kaikki pelit nyt ei ole sellaista kovuutta ja intensiteettiä ainakaan runkosarjassa, että playoffissa varmasti tulee sitten liigassakin melkein vastaava vauhti ja kovuus niihin tilanteisiin täälläkin.